Blogin tilaaminen. Kun haluat tilata käyttöösi uuden blogipohjan, kirjaudu AO-blogeihin osoitteessa blogit.yao.fi. Tältä AO-blogit etusivulta löydät Haluan blokkaajaksi -otsikon. Täällä kerrotaan blogin tilaamiseen liittyviä asioita. Panosta erityisesti blogisi nimeämiseen, eli blogin nimi olisi hyvä olla persoonallinen ja tyyliltään sellainen, että se ei sekoitu muihin olemassa oleviin blogeihin. Blogin osoite muodostuu blogit.yao.fi kautta blogisi nimi. Kun olet miettinyt blogillesi nimen, voit tilata uuden blogipohjan normaalina IT-palvelupyyntönä. IT-palvelupyynnön voit tehdä koneesi työpöydältä IT-asiat kohdasta. Lähetä IT-palvelupyyntö. Ja tähän voit kirjoittaa pyynnön aiheeksi blogitilaus. Ja tekstikenttään blogin nimi. Sekä tilaaja. Ja klikkaa lähetä. Nyt olet lähettänyt pyynnön uuden blogipohjan luomisesta ja blogipohja valmistuu 2–3 päivän sisällä.